Okei. Me voidaan olla keksimättä mitä koska Helmi pitää keksiä pahan Sun pitää nyt joko itse kysyä kysymys tai muut saa Lähtiinkö minut? Lauri, anteeksi. Ilarilla oli hyvä. Joo, eli kenet sä tappaisit täällä? No, oman suvaitsemattomuuteni vuoksi tämän transseksuaalin tappaisin ja jollain vaikka... Eli sä panisit sitä etana ja sen jälkeen tappaisit? Oot sä vaikka... Mitä... Muistetaan pitää kuitenkin hyvä maku. Siis ja sit se telotusmenetelmä vielä. Joku kivääriryhmä ampuu. Mä en hyväksy tuota vastausta. Kivääriryhmä ampuu hänet. Mä en hyväksy tuota vastausta, oli liian raffia. Sitten... Muistakaa Kikin säännöt, ei mitään tollasia kysymyksiä ei. Mutta kysyt ja mä joudun vastaan. Joo. Jos sä perustelet sen Tolla tavalla, niin mä en hyväksy sitä. Se oli mun pullopyörä. Kuka äänestää Juhana tippu käsi ylös? Joo, kyllä Juhana valitettavasti ihan sama mikä kysymys ikinä sulle tulee. Itse asiassa hän voisi nyt tippua alas. Asioita ei voida tuolla. No sitten multa ei voi kysyä tollaista kysymystä. No, Kysymyksellähän ei ollut mitään. Kysytkö kenestä tappaisit täältä? Joo. No vastaat mä uudelleen. Vastaa. Tossa on klippi. Okei, no vaikka Nilu ja hän sit kompastuu ja lyö päänsä. Siis mitä täältä? Okei, next! Se meni, eli Nilu ja kompastui lyö päätä. Next leveli, eli seuraava taso. Jolla jengi ei taida olla, se on englantiin kato. Voitaisko me tehdä silleen, jos se pyörittäjä ei hyväksy vastausta, niin vois eliminoida. Voiko olla silleen, että kaikki saa 1500? Ei voisiko se tehdä silleen, jos se pyörittäjä ei hyväksy vastausta, ja se menee liian yli, niin voiko se eliminoida sen tyypin? Sitten mä oon sitä mieltä, että kun se meni yli, yksinkertainen vastaus, niin mä sanon, että valitettavasti sä oot out. Ei ollut vielä sääntö. Ei ollut mun kohdalla vielä tota sääntöä. Niin, nyt tän jälkeen vasta. Nyt tämän jälkeen, okei. Mutta ne on talon säännöt. No niin tän jälkeen, no niin. Okei. Noin, Juona, pyöritään se sitä pulloa, poika. Nyt meni vaikeaksi. Stagala. Tunnet toi tiedä. Totuus vai tehtävä? Totuus. Okei, tuo tähän näytille joku noloin asia, mitä sä oot tuonut tänne taloon. Ai näytille. Tähän noloin tavara, mitä olet tuonut mukanasi tänne taloon. No toi tiara kohdalla. Sä pääset mut helpolla sitten. Sä pääset mut helpolla. Vaikeahan se on. Pääset mut helpolla. Nolo vai? Ei voi sanoa. En mä niin sano, mä pääsin helpolla. Sun vuoro. Se on, no niin. Mä pääsin helpolla. Se on nolo, mutta myös tärkein asia mulle. Just näin. Niin. Se on ollut mun tärkein Kyllä, ympäri se on nolo. Se on nolo asia, mutta myös semmonen asia, mistä mä oon hyötynyt aika paljon. Ilari. Hei, mitä tapahtuu? Miksi sä teet tuolla? Tippunut jo pöytä. Tossa ei ollut ketään. Joo, tippu. No sitten menee. No, tuo tänne, tuo Okei, tänne. no niin. Totuus. Joku muu keksii jotain. Mä voin Totuus vai tehtävä? Mä otan totuuden. No niin. 5, 4, 3. Eikö joku muu voi keksiä? No sanoin mä keksin. 1. Kenen kanssa sä lähtisit seurustelemaan tässä talossa? Ja muista, tässä ei puhuta panemisesta. En kenenkään. Seurustelu. Helvetin hyvä. En kenenkään. Ei mut pakko joku totta kai valita. Ei, mutta se ei kysynyt pakkoa, se kysyi Mä kysyin Niin, mä sanoin, että ei- Kysymys oli vaan ei ollut kenen Joo, kanssa lähtisit. teille vieraan Sä luusta. vastasit. Vittu Sampo ja Didi. Mä- Rätsestä ihan pakko. Hän vastasi. Mä vastaan Nilu tähän. Selvä. Hieno vastaus. Seuraava. Tommonen ei tiputa ketään, tommonen kysymys. Jotain easy. Come here, come here. Sun vuoro. Komien Marsa, komien! Juhana halusi 500 €. Next. Pyöritään lisää vielä. Totuus. Okei. Top 3 kuumimmat suomalaiset muijat, ketkä ei oo täällä talossa. Pystyykö joku auttaa? Jos ei oo. 10 sekuntia vielä. Ei saa auttaa. 10 minuuttia, eiks ne? Joo.
Mä tiputan pommeja aina. Mikä on pommi? On kysymys, mikä on pommi? Parhaimman näköiset. Ketä sä kokkaisit? Ketä sä kokkaisit? Suomalainen. Ketä mä kokkaisin? Ei kysytty mut. Aika. 30 sekuntia mennyt. 3, eiks niin? 3 nimiä. Suomalaiset, ketä ei oo täällä talossa. Eeva Pohta, minä, Sirkki Aja ja Evelina Raahas. Me hyväksytään. Tää on ok, kiitos. Kiitos Maka. Kiitos Maka. Toi oli, no nyt annetaan yhdet nyt viisi. Stakala. Totuus on tehtävä. Totuus. Nyt joku auttais, ne? Juhana se edellinen on aika huono. Mut ei auteta, niin sitten tippuu. Kerro semmonen asia, mikä kiihottaa sua eniten. Ja monta sekuntia oli? 10, 9. Ei, nyt se alkois nyt Eiks mulla on minuutti aikaa? Nyt se lähti. Minuutti. Minuutti aikaa, ei. Mikä mua kiihottaa eniten? Minuutti aikaa siihen, että on kysytty ja vastattu. Toi on vähän kuin tissit vai Toi on niin laaja kysymys, mutta mikä mua kiihottaa eniten? No siis Eli jos et sä vasta sen ajan. eikö sun pitää vähän spesifioida, koska muuten mä voin vastata tuohon naiset. Se on minuutti. Ei, mutta mitä ne tekee sulle tai joku Mikä pistää sut tulemaan? Mikä on sun niinku eroottisinta, kiihottivinta? No ja Autetaan. Niin toinen tulee. Nainen tulee. Se on mulla se. Se on hyvä vastaus. Okei, hyväksytään. Se on hyvä vastaus. Pullo pyörimään. Sanois, että nainen tulee. No hyvä, pitää siitä tullakin. Sullu on vai niinku silleen yleisesti? Teillä ei tullut yhtään niinku kysyä. Ei. Helman. Kumpi se on? Mennään tähän, kun se ei kysy. Helman. Totuus vai tehtävä? Vittu tehtävä. Tehtävä. Laula sun edellinen biisi tähän meille kaikille. Minuutti. Se on tehtävää helman. Mikä se oli? Mikä mun edellinen biisi oli? Ukkometsä. Vittu mä muistan. Laula siellä minuutissa. 10 sekuntia mennyt. Vittu, they call me when they wanna party hard. Aito City Cowboys siihen vaaditaan. Tää tulee olla paha ja se aavistaa. Oliko se? Vielä se. Koko biisi. Se oli hyvä. Se oli hyvä. Ja pyörä. Maka. Ihana tää Totuus. Totuus. Totuus, let's go. Ei auta. Totuus. Häh? Siis sä kysyt totuusta. Auttakaa mua. Tää on kyllä vitu vai, tää on pahemmin melkein keksiminen. Jos saisit nyrkeilyssä valita jonkun henkilön, ketä valitsisit? Kenet sä hakkaisit mieluiten tästä jengistä, jos saisit valita? Niinku nyrkkeilyä. Takala ei lasketa. Takala. Se ei vaan se syitä, mutta... Takala ei lasketa. Näkis vaan ja kuulis kolinaa vittu. Oho. Keli. Totuus on tehty. Tehtävä. Mut totuuden voi myös vaan... Niin. Tehtävä. No okei. Nappaa joku täältä, joka istuu syli ja kyykkää kerran. Kyykkää. Jaa. Mihin kyykkää? 90 astetta kyykkää nousi. Ota Ilari. Minuutti. Et sä valitset. Mut se pitää olla silleen, että sä menet ihan tähän. Ja mulla ei oo alusvaa. Ei vittu, mulla ei oo alusvaa. Me ollaan aika roadtrip. Joo. Ei sun pitää kyykkää Ei mun pitää kyykkää jonkun edestä vai? 10 sekuntia mennyt. Come on. Okei. Ei ole vaikka... Sut menee tähän ottaa enemmän tilaa. Kyykkää. Ai pitää olla reppuselästä. Kanna. Siis Voinko mä kyykkää vaan? sun ottaa sun syli ja kyykkää. Ei reppu selässä. Ei mä pysty, mä oon niin vahvaa. Kokeile. Ota joku täältä. Tai reppuselkää. Tuu reppu selkää. Ei, reppu selkä easy. Syli. No voi vittu, kaikki ei oo niin vahvoja kuin sinä. Niin. Mä otan toijolle nyt niinku. Eli haluat sä... Ilmapalloja tuolla tyylillä. Anteeksi. 5 sekuntia mennyt. Eli siis... Ei vittu, Ella. Kyykkää, no niin, kyykkää. Pikkukyykky. Oi! Todellakin oli hyvä. Mulla ei oo alusvaa.
vaatteita sitten. No niin, sit Kelli sä pyöräytät. Hyvä Keli. You did it. Eihän näkynyt mitä yli. No ei todellakaan. Eikä me katsota. Me ollaan vittu konservatiivisia ihmisiä. Niinpä. Ella! Yes. Vittu tää on Eikö mun piti pyörittää? No ei. Sakala. Ei enää. Voi. Joo. Se ostus takalaa. Sakala. Sä muistetaan vaan. No niin. Okei, no onko tehtävä? Tehtävä. Ai, toi riski. Ei oota. Anna pusu Jonille. Ei, tehtävä. Mun pitää lähteä tästä pelistä kuitenkin jossain vaiheessa. Vedä. 20 punnerusta, mutta ota siihen selkään. Hilari. Juhana. Mä en voi oikeesti riskeä. Minuutti. Se ei oo 500 € arvoinen se. Okei. Eikö se oo? Kisasta pois. Sit sä... Mut mulla on force majalla. Sä voit sanoa vaikka hyppää kuuhun ajaa ja sit tipuit. Niin ei tossa mitään järkeä. Mä voin toteuttaa tota oikeesti. Eikö pitää muistaa, jos hän on selkeä, niin tavallaan ei pysty. Mulla on lääkärin todistus. Ei hätää. Ei hätää. Okei, sä sanot sit tippuu. Tehtävä. Ei, koska silloin oikeesti. Oli nopeasti. Ei se oo mitään ongelmaa. Se on muu vittu. No ottakaa mua nyt. No mene kylmään suihkuun minuutin. Ei. Ois toi nyt kiva nähdä, että Tiarapää vetää suutelis kehorakentaja kerran. Ei olekaan vittu, miksi mulla laittais täällä. Anna mennä. Eiks toi ois hyvä? Nähtäis niinku kunnon testojyllää vittu. Anna pusu otsalle. Pusu otsalle. Pusu otsalle. Pusu otsalle! 8 Keli saa tiput, jos et saa nyt Pusu otsalle. Pusu otsalle. Noniin. Noniin. Voi vittu. Ei se nyt oo Mä voin, mikään. että Keli tippuu. No miten hitto me voidaan tiputtaa jengi, kun täällä ei... No eihän tää tipu vittu kukaan. Nyt Joni! Tatus! Mut se tulee takaisin. No niin, eli siis totuus vai tehtävä? Tatus, mä en huolta teihin yhtään. Mikä kiihottaa miehissä eniten? Tai ei kun mikä pistää... Kylmä. Tietenkin. Mikä pistää... aivot. Niinku sama Sielu. mitä sun kysyttiin. Joo. Sun kysyttiin siinä. Missä? Se, että joku kysyy sut Se on ihan helppo kysymys, koska sekin, no se joku nainen, mä voisin vaan sanoa, että joku äijä laukee, se on tosi helppo. Ei, mutta täältä ei tipu ketään. Ei niin, ollaan tässä huomiseen haasteeseen asti. Vedetään viinaa ja nautitaan. Täältä ei tipu ketään. Mulla on pakko kuulla tää. Paljon Joni sun body count. I can tell. Mikä? Paljon sun body count on? Mulla on itse asiassa sellainen, tiedätkö, muistio. Mun Joo. ystäväni listalla kaikki meidän seksikumppanit. Kun mä aloitin sen vasta joku 3-4 vuotta sitten, ja mä olin kunnon huoraiskus 16-vuotiaana, niin silloin oli tiedätkö, joku varmaan tiedätkö, 50-60, ja sitten sen jälkeen on tullut. Kyllä se on silleen lähellä 100. Hyvä. Kyllä se on lähellä 100, ei ole 100 kuitenkaan. Hyvä. Viini. Mä annoin sulle sen jo. Eli äijä on kokenut. Voitko Felice saada pikkusen? Kokenut konkari. Joo. Julle. Tatus vedetään. Onks auki? Mä otan tässä välistä. Totuus Jullelle. Et tarvi mun pudella, auttakaa mua. Oota mä kokkaan. Totuus Milloin olet viimeksi ollut naisen kanssa niin seksuaalisesti? Okei. Eilen vähän. Intiimisti, yhdessä. Intiimisti, kyllä. Viime. Mä voisin sanoa, että tässä näin 2 viikkoa sitten olin helvetin komia blondi. Komea blondi. Vittu Hesselgren ei ollut pelimesta. Ei! Oliko se oli se sananen? Se oli se sananen. Haluaa vähän viiniä, niin tässä on vähän viiniä. Onko me lukee jossain? Kyllä Rauma. Otetaan vauhtia kinttuihin. No niin, sitten. Vauhtia kinttuihin. No nyt Kelin kanssa. Kyllä vain. Kiitos. Minuutin aika 25 sekuntiin. Miksi 30 sekuntia. 30 sekuntia. Jos häiritsee pullon pyöritystä, niin tippuu heti noilla juomilla. Ottakaa se jollekin se pois siitä. Ottakaa pois se muki nyt Totuus. siitä. Aika lähtee kysymys. Ei tullut vielä mitään kysymystä. 30 sekuntia, Jula, joku
totuus. Pimu ei oo. Aika lähtee nyt. Ai kuinka monta pimoa mä oon painanut? 800. Mä en ihan oikeesti tiedä vastausta. Mä en tiedä vastausta tohon noin. Mut varmaan niinku... Ei kun tässä pitäis nyt vielä tippu jengiä. 50. Ai mitä, eri mammaa? Max 50. Mut mä en tiedä tarkkaa vastausta. Joo, mut siis tyyli 50. Ihan vaan numeraalinen luku. Niin on, kyllä. Anna mennä Stagala. Stagalan pihtari. Se oli puolet sun tulossa. Noniin. Yes, Ella! No niin, Ella. Totuus vai tehtävä? Eka. Totuus. Okei. Nyt lähtee aika. Niin onks sul siis niinku... Tai no okei. Mitä mieltä olet Juhannasta? Jos Mä vastaus siihen. Mä olin... Mä tiedän mitä sä... Kysy vaan. Aika lähtee. Kysy! Onks se sovelias? Kysy! Siis onks sun muna vai pillo? No kyrpä on, Joo, kyllä. Eikö se voi olla ihan On mahdollista? kai siis näkee enemmän sitten. Ei mut eikö se voi... Siis et sä voi periaatteessa tehdä sen niin. Stagala, älä olla pokittelee. No niin, Ella sun Alright, toi oli nopein vastaus ja selkeä hienosti. Niin oli kyllä. Ja mitä hyvä. Juhan tehtävä. Pitää olla vuorotelle. 30 sekuntia aikaa mentiin tehtävä. Eka 10 sekuntia. Kenet sä äänestäisit, paitsi minut, niin kuka se on? Koska se ei oo vaan miksi olisi paljon. Tehtävä! No vittu kyykkää tossa 18 kertaa. Tässä. Niin. Näin. Niin, nopee, mahdollisimman nopee. Ei toi hidas, se sanoo nopea. Okei, 10 riittää. Okei, nyt on nopea. 7. Ja kattokaa 8. miten 9. tasasta. No niin, Ai, ja oli siinä. Hyvä. No niin, Mä en sun vittua vuoro. tippu täältä. No niin, Joni. Joni. Hesegren. Totuus vai tehtävä? Kokeillaan tehtävää, pudottakaa mut nyt vaan. Joni, kun hän valitsikaan aikaa. Mä oon pois tästä. Tehtävä. Eli no suutele makaan. Mut onko se silloin, jos se kieltäytyy? Sitten se tippuu. Mä sanoin ei. Ja ei toi Ei oo, ei kiusata. Vai kysy. Ja muistakaa, Ei saa kysyä. ja muistakaa, Joo, että oli vain ihmiset naimisissa, Ja tai muistakaa, ei vaan halua kulttuurita ketään. ja muistakaa uskonnon ja uskonnon. No, laita sun perukki vessanpönttöön, mutta ei tarvi vetää. Let's go! Mä en tee sitä, mä lähden tästä pois. Mä en pidä. Sä hävisit. Mä en laita tätä, kun teidän kuset ja paskat on siinä. I'm not gonna do it. Okei, I'm not gonna do it. Ei mä laita. Eikö toi on hyvä? Minä. Toi on hyvä. Äijä saapus. Totuus vai tehtävä? Eikö nyt on hyvä respect, mistä sun tarvii tehdä? Pistettä on mennyt. No, mitä mieltä olet Juhanasta? Testonen äijä. Mut ei oo voimaa kyllä niissä lihaksissa yhtään. Heitti No, fireback. tämä oli jo mitä olit kertonut jo aikaisemmin, mutta no niin, hyvä sitä. Sano sen, ei oo voinut yhtään. Kehuja. Totuus. Totuus. Haluatko joku jeesaa? Totuus. Nyt ei saa varmaan jeesaa. Totuus. Nyt ite vaan. Ja mennään Ketä sä suutelisit äijistä? Jos täällä olisi vain äijä tässä talossa. Jos maapallossa olisi vain äijä, tiedätkö, jos olisi nää kaikki. Joo. Paitsi minä. Okei, Helmoni. Okei. Thanks, bro. Siis iloinen vastaus. Helmonin suhde on musta varmaan huomaa. Nyt on äijä. Anna mun tehtävä, eka tehtävä. Haluaisit tehtävän? Joo. Jos vuorotelle totuus ja tehtävä, jos tulee samalla Ja sit kun alkaa. Uusi sääntö, vuoroteen tutusta tehtävä. Elikkä mä en voi sanoa 2 kertaa Ei putkeen sitä, tehtävä. suutele Eulaa. En suutele, mutta tää ei oo reilu, koska mun mielestä ei voi liittää toista tämmöseen. Tää on mun tehtävä, ei Ellan No niin, tehtävä. sä tipuit. Ei se voi liittää toista tämmösen. Mun mielestä tää on epäreilu. Ei, mutta sä sanot suutele Ellaa. Mut toi on mun mielestä kans vähän vittu time out. Koska ei tässä voi suudella kenenkään, ei ketään. Sä voit suudella vaikka kättä. Okei, tippui. Hei! Seuraava totuus.
On your bike, son, on your bike! Mut sano sillä Jengi rupee tippuu täällä. Suutelee Ellaa ja kaikkia muitakin. No niin, seuraa totuus. Ois mä nyt suurella, ei mua kiinnosta. Janeli, totuus vai tehtävä? Ei, se on totuus nyt, koska äsken... Totuus, okei. Nyt sulla on ollut helvetisti ukkoja ja hyviä ukkoja onkin ollut, mutta sano senteissä noin, mikä on iso kyrpä ollut sun sisällä. 58 senttiä. Älä vielä, kun vittu, anna hän ite kertoa. Elari. Hyvin. Noin senteissä, siis täydessä juhlalla. Ei kun milli tarkasti. Ei se tiedä vittu, kun sehän uppoo. Kyllä se mittaa. 26. That's a hefty one. That's a hefty one. Ei edes mikään meistä. Ei saa. Se on Monster Jos on Lexington Steelin ollut vittu, kenen kanssa sä oot ollut? Kenen kanssa sä oot ollut? Jänely. Toi on tehtävä nyt. No niin. Okei, Jänely, Takolalta. Toi on tehtävä. Ei, toi on tehtävä, koska... Jänely. Mikä on tehtävä? Joka toinen on totuus. No tehtävä sit, jos on... Onko se pakko tehtävä? Se on tehtävä, koska äsken oli totuus. Eikö se ole totuus? No niin. Tehtävä. Jänelyllä on vielä todisteitakin. Mut niitä ne ei oo tehty. Siltä kortsu tallessa, se oli näin. Ei vaan peak or didn't happen. Se on tehtävä. Jänely 10 sekuntia mennyt vielä. Tehtävä. Okei. Mikä se oli tehtävä? Joo. Okei. Ja muista pitää tipputtaa. Joo. Äkkiä. Me ottaa lasillinen vessanpötöstä vettä ja juossa. Eiks toi oo vähän suma? Takalla sulla on 30 sekuntia aikaa suorittaa. Mä voin sanoa mahataudin tosta oikeesti. Haluatko 500 €? Missä se raja kulkee? Mitä voi En mä oo juomassa koska... Bro, en mä oo juomassa. Mä lähden On your bike, son, on your bike! Seuraava on totuus. Ota. Hän tippui. Janeli, uusiksi. Tää sama syö sulla paskaa vittu. Paskan takia. Jokainen voi valita Ei ole mitään järkeä, hei Jokainen oikeesti. voi valita. Mä voin, hei, ota tuolta puukkoa ja puukota itse. Saa se hävisit, okei no niin. Mä lähden vielä, kiitos mono. No siltä se on tottunut tässä viimeisen tunnin aikana, kun täällä on vittu sanottu, että mut halutaan... Paskapeli! Ei sulle oo mitään hätää. Okei, mulla oli viimeksi tehtävä. Totuus. Nyt totuus. Minkä takia sä ärsyt Lassi Kulmanin? Eikö nyt, ei. No, Ei, kaikki voi, Kaikki voi kysyä, joo. No kaikki saa kysyä, okei. Ootteko samaa mieltä tuossa kysymyksen kanssa? Mikä oli kysymys? Miksi se ärsytti Lassi Kulmanin silleen, että se lähti kotiin? Joo, toi on vitu. Okei, no eka juttu, mikä Backhouse 1 kävi vituttaa Lassi, oli se, kun me tultiin limusiinille siihen talon pihaan ja se äänkesi mun päälle reppu selässä. Se ei tajunnut edes ottaa reppua pois, kun se tuli sinne limusiiniin, vaan se oli iso reppu selässä ja istui niinku se repunkaan mun päälle. Okei. Mut siinä on jotain muitakin syyt sen talon sisään. 15 sekuntia mennyt. Mä vastasin jo. Se on alkuperäinen syy. Joo, täällä ollaan pois. Seuraava tehtävä. Nyt lähtee pojat, nyt rillataan. Kun se jää välillä pyöriin. Somi Kurosen rilli. Joo, nyt on Kurosen rilli. Nyt on Magan rilli. Ei ketään. Seuraava uusi. Ei sitä ole lähi. Kyllä täällä rupee tippuu pikkuhiljaa. No niin, tehtävä lähtee. Ei nyt on Ella. Totuus vai tehtävä? Se on tehtävä, tää oli tehtävä nyt. Tehtävä. Ei voi valita. Eihän, kyllähän saa Ei, se oli uusi sääntö, joka toinen totuus on tehtävä. Eli nyt on tehtävä. Se on tehtävä. Tehtävä. No kai se nyt sitten vittu on tehtävä. Se on. No. Nouse ylös ja hiero sun jalkaväliä. No vittu. Vittu, tuo on muuten kiihottavan näköistä. Niin. Vittu ku... No nyt pyöritään. No niin. Ei, Ella pyöritään vittu. No niin, joo, mä voin näyttää. Juhana. Totuusta. Mutta mulla oli äsken... Kysykää totuus. Oliks mulla äsken totuus? Joo, oli sit on tehtävä. Nyt tehtävä, vuorotelle, tehtävä nyt. Ei, sä pyörit, eiks niin? Tehtävä. Äsken mulla oli totuus, eikö se ollut äsken? Tehtävä. Nyt on tehtävä. Vuorotellen pitää olla. Kumpi se on? Vuorotellen pitää. En mä muista, oliko se totuus vai tehtävä viimeksi? Se oli totuus. Nyt on tehtävä. No niin, tehtävä mulla. Käy
Okei, annetaan sulle Muista pitää tiputtaa jengi. Tässä on bisse. Ja mind you, mä oon juonut tästä, juo se loppuun ja sit näytä, että se on tyhjä. Aatellaan, että se uskaltaa juoda siitä samasta. Sieltä menee. Heinäkengän uusi mainos. Ai. Hyvä. Tuote. Ella. Janelle. Totuus. Janelle. Nyt on tehtävä, kun sulla oli totuus. Tehtävä. Eikö toi ollut tehtävä just mikä sulla? Ei vaan se, mikä sulla on aiemmin ollut. Sulla on ennen Totuus, niin nyt on täällä. Eli mä keksin tehtävän. Ja hyvä, että sä pidät muistaa. No niin. No, suutele minua. Eikö mä just sanoin aiemmin, että mä Ei tommosia suutele. Ei suutele. Mä en oo. Mikä? Ei, no sit se ei oo. onko se yleensä hiero sun tissejä tässä muiden nähden? Okei, no se on paljon. Se on easy. Ei, nyt on hyvät munkit. Musta on kovemmalle. Oi. Ja artistiuran Meneekö tää jo? Pyöritään. Ei mitään, vittu 2 kuukautta sisään vaan. Helma, ei kun nyt on Keli. No niin, eli mikä sulla oli viimeksi? Sulla oli tehtävä. Okei, no niin, eli nyt totuus. Äkkiä. Miksi sä sanoit tolleen, että sun millimetreissä sanot oikein? Ei, minä sanon sen. Okei. No niin, äkkiä nyt ei Totuus. Auttakaa. Mitä on sun taito? Ootko ollut ikinä kunnolla rakastunut? Easy kysymys. Kerran mun elämässä. Liian helppoa, mutta ei voi mitään jatkuu. Okei, ei mitään. Ei vaikeita lisäkysymyksiä. Mä en halua, että sä tiedät. Magadela hoija. Vielä. Tehtävä. Maga. Siis Maga on kyllä vetänyt sitä nyrkkeilyä niin paljon. Nyt mä haluaisin jotain ihan muuta. Musiikki ja mä haluan, että Maga tanssii 15 sekkaa. Janelylle. No niin, ja nyt lähtee mukaan kuvalle. Ja suorittaa. 15 sekkaa! Ai eri naisia. Mä voin nousta. Totuus! Ei, oliko se tehtävä? Ilari. Tehtävä. Totuus tehtävä. Ihan sama. Tehtävä. Tehtävä Ilari vai? No, minuutti kylmään suihkuun. Voi vittu. Vaatteet päällä. Sekuntikello. Vaatteet päällä. Let's go. Let's go! Not my case. Aika juoksu. Ei, mä lähden. 15 sekkaa! Ei, not my case. Eli Ilari tippuu. Mä tipun. Okei. Sekaama jatkuu. Penkille. Kelli, sulla on 5 sekkaa aikaa. Ai mikä? Onks mun vuoro? Okei, mikä? No niin, istukaa. Kaikki kestää Ilari! Ilari, sun pitäis... Haluatte vielä 5 sekkaa aikaa. 5, 4, 3, 2, 1. Julle tippu. Hyvä. Sä mennä istuu. Sun piti istua. Onks tää niinku... Okei, kenen... Kuka pyörii? Nyt pitää olla korvat höröllä. Ottakaa ne pois ne pullot sit. Korvat höröllä. Säännöt vaihtuu joka minuutti. Uudestaan Juhani. Hei, ottakaa ne pullot pois sit sieltä. 500 kyseessä. Totuus vai tehtävä? Jääpääks totuus? Ei, sillä oli tehtävä, nyt on pakko. Sä oli totuus viimeksi. Nyt on tehtävä. Mut se pitää olla mahdollista tehdä niinku... Niin, no miksen mäkin nyt voi sanoa, että no, pieni lasillinen vessanpöntöstä. Tuo allas on niin Sun omasta huoneesta. Mikä se oli? Ei kun se on tehtävä, kun sitä annetaan, jos ei vedä, niin... Elikkä Helman, sä et suostunut suorittaa tehtävää. No niin, mä pyöritän. Pyöritäänkö minä nyt? Ei, Helman, mikä on sun vastaus? Ei suorittanut, tippuu. Okei, Helman on pois pelistä. Kyllähän se tehdään, mitä on se, että se on mahdollista. Että se on mahdollista suorittaa. Tipuit sä? Tipuin vittu. Vittu mitä Tehtävä. Totuus. Ei, sun on pakko olla tehtävä. Tehtävä. Muistakaa, mä kävin jo vedessä, niin antakaa tulla. Niin, no, juo pieni lasillinen sun huoneen vessanpöntöstä vettä. Se on
vodka-smoothie. Ei vittu se on menossa. Häh? Elisa, olen hullu. I love you. Let's go, come on, ja vittu nyt Yes. Vuoro pyörittää. tehtäviin. She is here to fucking work. Vittu, se 500 tulee kyllä. Saako kuinka rakas? Todellakin. Juhana, tehtävä. Totuus vai tehtävä? Vessan pönttöön juo. Ai yes. Ei vittu se joo, mitä vikkua. Ei. Sä et ole oikeesti juomassa. Näin. Onko se väliä kuin paljon? No laita vähän. Joo. Eikö väliä? Ei oo väliä. No, näin. Niin vittu. Vittu. Sori. Mä en vaan pukea tollasesta. Vittu. No. Vittu mä ripuan noin paskankin. Ei juoda vaan saat mut siihen. Takaisin paskankin sit jonkun suunnattu saa kun vatsadauta. Hyvä! Juhana! Siis oli keltaista. Äijä, se on voittaa paikkaa. Lyödä. Mä saan ripuli paistaa, kun mä paskan jonkun suuhun. Ei ketään. Totuus. Vai onks pitää suurella jos? Totuus. Totuus. Joo. No. Kuka on seksikkäin mies täällä? Kameramies. Ei vaan kilpailijoista. Kilpailijoista. Niin. Seksikäs äijä. Seksikkäin kilpailijoista. Vana. Kyllä. Se on teidän Mä rikon varmaan lansivaiheessa. Uudesta. Kyllä se 500 menee vielä. Eli nyt on totuus. Totuus mulla. Auttakaa, totuus. Kuinka monta muijaa oot painanut? Se oli edellinen kysymys. Okei. Vaikea. Mitä sä haluat elämältä? Mitä mä haluan elämältä? Joo. No, rahaa ja omistusasunnon ja parisuhteen ja lapsia ja näin. No niin. Sun vuoro. Mutta onks ajanpitäjä on? Ei uusi. Onko sun aikaa? Uusi. Nyt on 4 jäljellä, ei 5. Janelle. Totuus vai tehtävä? Tehtävä nyt Janelle. Joo, no, oliks siellä vessapönttöjuttu jo? Kun mä hieroin. Nyt on Nyt totuus. on totuus. Nyt on totuus, kun mä viimeksi... Niin, hän kysyy. Janelle, sekkaa Totuus! 2 sekkaa. Kerro se, mitä sua vitutti tänään siellä sun haasteessa. Mikä mua vitutti tänään? Mua vitutti, kun me ei voitettu. Se meni. Koska... Janelle se meni. Kun se kysyi sen liian myöhään. Sit se on Juhana. Se on se... Ei vaan, siis sano se kysy, mikä sua vitutti siinä haasteessa tänään. Mua vitutti se, että
me ei voitettu, koska mä olisin ansainnut sen voiton, koska se ruoka oli todella hyvää ja se riisi pilasi se jutun. Okei. Joo, yritän. Mitä meitä on pisteellä jäljellä? Missä kaikki on? Kelly. Onko nyt totuus? Nyt on totuus. Joo. Ei, oli äsken totuus. Äsken oli tehtävä. Ei, se kuulitti kuinka on komea mies. Niin, nyt on tehtävä. Hän suoritti aiemmin tehtävän. Ei, se vastasi äsken kuinka on komea mies. Niin, Joo, eli nyt on tehtävä. Okei. Hyppää uudestaan meille. Vaan veteen. Ei saanut enää hypätä vettä. Pyörittäjän pidä kysy kysymys. Ai niin, Janelu, niin. Mitä? Toi on fair. Joo. Ei, 10 sekkaa. Etit tuolta jotain ruoanjämiä ja syön ne. Nopeasti, 15 sekuntia. Ruoanjämiä ja syön ne. Keittiössä jotain vanhaa ruokaa. Saa mennä, suu tyhjäksi. Saa mennä. Sit syöt tuon 9. Aika, monta aikaa. Joo. Hyvä, tuomaan takaisin. Syö sen. Siis se ei kestä niin kauan. Kill for little bit. Hyvä keli. 3, 2, 1. Pyöritään. Voisiko pitää semmosen niinku pissatauon, niin sitten lasikorjalla? Otetaan vielä yksi sit Tehtävä. Ei se sano, ei se sano. Maga. Se on 15 sekuntia aikaa. Yhden lasin punaviiniä. Missä on lasi? Joo. Ei riitä, ei tarvitse niin paljon. Voi. Kunhan alkaa suorittaa tehtävää. Me ei lähetä täältä. Meillä makaa. Maga ei juonut. Maga ei ikinä juo mitään. Maga ei juo ikinä mitään. Noniin. Joo. Ja, noniin. Tehtävä? Nyt on tehtävä. Tehtävä Jänelylle tuerkkaa vitun Kovaa. Niin, että tuoli menee 20 sekuntia, kun me valitaanko äijä kummalle. Tässä on 2 äijää. Pyörittäjänhän se pitää kysyä. Tuerkkaa 20 sekuntia kovaa. Maga. Musa. No niin, musaa. Missä musaa? No niin, nyt kovaa aina pala. Hei. 10 sekuntia, anna mennä vielä. Hei. 4. Ja niin on puolella. Ai saatana, no niin. Uudestaan. Kelly. Vai uudestaan? Ei uudestaan. Ihan sama uudestaan. Joo. Mä haluaisin pyörä. Ella. Uusi sääntö. No niin Juhana. No niin, Olis mun totuus vai tehtävä? Ei tehtävä, kun se äsken vastasi. Ei. Tehtävä. Okei. Vessapöytä uusiksi. Ei, koska tverkkaa Kellylle. Monta sekuntia? Sama kuin mä tein äsken. Kosto elää. Noniin, hyvin heiluu. Saanko mä hyväksytään vai ei? Pistetään vielä 3, 2, 1. Ajetaan hummut. Totuus, nyt on totuus. No. Aika, ote aika. Ei, se on kysy. No, mitä mieltä olet Kellystä? Hyvä ihminen. Let's go. Nyt on totuus. Aika käy.
Miksi sä juot vessanpöntössä vettä? Koska mua pyydettiin tekemään ja mä haluan se 500. Niin, Juhani haluaa sen 500. No niin, Ella. Totuus. Ei oo kun totuus. Mä aiemmin hieroin sitä mun vitu harveita. Totuus. No, mitä mieltä olet minusta? No mun mielestä ootte rehistä aika perseestä. Se on lähempää. Mä otan. Ei se on lähempää. Okei, mikä? Sä kysyt. Tehtävä. Anna mennä. Juo ykkösellä toi. Ei saatana. Juo nyt äkkiä sen. No niin, hyvä. No kicking. No gagging. Totuus. Mä tverkkasin. Totuus. Mikä sun tai? Hänen pitää kysyä. Pyörittää pitää Aika kysyä. menee 8 sekuntia. Mikä on sun type? Mikä on sun tyylinen mimmi? No mustat naiset. My G. Ei, se oli minä. Oliko se? Ei ollut. Taas. Mulla on tehtävä. Sä sano tehtävän sille. No, verkkaa mulle. Musta! Odota! Tässä on kyllä kovat kilpailijat jäljellä. Tää on vittu tiukkaa. Juhana taas. Kun tehtävä nyt on tehtävä. No niin, juo toinen lasillinen ja vessanpöntöstä. Kun saanko olla sama haaste uudelleen? Ei. Ei samaa. Tainen. Juo tosta vedestä puolet tosta vesipullosta mikä osuu tokana. Ykkösellä. Niin puolet ja 15 sekkaa aikaa siihen. 15 sekkaa. 5 sekkaa mennyt. Hyvä, sä oot nopee. 10 sekuntia mennyt. Hyvä, se on tehty jo. Se on tehty jo. Äijä, tää on sun sairaan. Annetaan aikoja. Koska pitää olla reilu. Kumpi? No niin, totuus. Mitä mieltä on musta? Ei se kyllä ei tule mitään. Sä oot kysynyt jo sen. Minkä maalainen oli se äijä, kyllä oli se iso? Minkä maalainen? He was black. Ei maalainen. Mikä maalainen? En mä häneltä sitä ole kysynyt samaa. Mikä maalainen? En mä häneltä kysynyt aikaisemmin. Ja se oli jamaikalainen. Okei, let's go. Sun vuoro pyrkii. Minä. Tehtävä, onko sulla totuus? Onko se tehtävä? No Vessa. Mä join äsken tossa. Okei. Eli totuus. Ootko ikinä polttanut pilveä? En. Mä pyörän. Totuus. Minkä maalainen se nykyinen nainen on? Ei! Kun se ei saa... Nyt se tippuu, Intia. se saa kertoa. Intia. Ai kerto! Se kerroi! Aiemmin soitiin varoittaa. Ei saanut kertoa. Sitten sun vuoro. Jengi haluaa voittaa tää. Minä. Kumpi? Tehtävä. Vessanpöntölle. Et voi samaa sanoa äijä, mitä vitsi, ei voi Se samaa. on sun tehtävä. Voiko samaa sanoa? Voi sanoa, koska se on eri. Let's go! Kelli, mihin sä meet? Kelli haluais paistaa uusiksi. Kuka pyörittää? Eli totuus vai tehtävä? Kumpi? Totuus. No, lempivärisi. Obvious.
Okei. Mene tonne keittiöön, ota sieltä likasin lautanen ja nuole se puhtaaksi. Okei, Keri, sulla on 5 sekkaa aikaa lähteä. 5 sekuntia! Hyvä Keli! Me jäädään vielä tästä. Me ollaan tässä kolmestaan vielä. Raamulla. Noniin. Nyt suoriutuko ulkona? Janeli. Noniin. Tehtävä. Auttakaa, tehtävä. Perseen reikää piilossa ja näytä se likainen paperi meille. Noniin. Let's do it! Noniin. Ja lähipeesi on totta. Lähipeesi on totta. Äkkiä ei vittu juokse mene. Janeli, siis ajatelkaa, se on vittu 500. Kuudas on kyllä! The crack is clean. It's washed and clean! Varokaa lasinserpaleita siinä lattialla. Mä näytin sen. Vyörytä. Mikä se on? Tehtävä vai totuus? Tehtävä. Okei, Vai oliks mulla äsken tehtävä? Mä nuolin sen lautasen. Ei se on eikö nyt se on totuus? Okei. Totuus. Mustat vai valkoiset miehet mieluummin? Nyt on pakko sanoa. Valkoiset. Meillä on chatsia vielä. Lähti sokkiin mun. Okki nukkui. Lähti sokkiin pois. Onko se nyt totuus? Mä join äsken tota. Joo, totuus. Pyyhki se perse. Ei, mut se oli totuus. Totuus. 5 sekkaa. 10 sekuntia on mennyt. Jos sä voitat, niin mihin sulla menee se raha? Luottokortti, lainan maksuun ja opintolainan maksu ja ehkä vahingonkorvausten maksamiseen kunnianloukkauksesta. Mahtavaa. Sitten Juhana pyörähtää. Tehtävä. Tehtävä. Mä oon hyppynyt veteen. Meino pyyhi perseen reikää, tee se sama. Saakkeli. Valinteilu aika lähtee nyt. Eka sekunti mennyt. Joka sekunti mennyt. Kolmas sekunti mennyt. Äkkiä. 7 sekuntia, 8 sekuntia, 9 sekuntia, 10 sekuntia, 11 no niin. Thank you. Muchas gracias. Well deserved. Ei olekaan niin helppoa kuin viime backhausessa. Nyt me tehdään niin, että homma muuttuu 10 sekuntia. 10 sekuntia kannattaa tehtävä tai kysymys. Tässä vaiheessa Eli kysymys, mutta ei ole tehtävä. Ai on tehtävä. tehtävä voi suorittaa. Mut sitten suoritus. Niin kun pääsee suorituspaikalle. Eli mitä menee vaikeammaksi Joo, vielä? eli nyt muuttuu aika 10 sekuntia. Eli 10 sekunnissa pitää päättää kysymys tai tehtävä, mutta jos tehtävä on esimerkiksi hypätään tonne altaalle, niin me mennään altaan viereen ja siitä vasta alkaa se aika. Okei, mun hullu ei kannata varaa uudestaan hypätä altaalle. Ei just, jos sun ei Okei, kenen vuoroks mun? Aika lähtee, kun pyöräytät ja sitten henkilö valitsee sen totuuden. No niin, Ella. Totuus. Totuus. 3 sekkaa mennyt. Ihan mikä vaan, kaikki käy. 5, Go and sleep as you can. Pussaa Juhana. Ei, mulla on totuus. Totuus, oh my god. Ketä sä tipputtaisit tästä talosta? Juhana. no niin. Ai saatana. Nopea. Ella, vähäks. Juhana, Oliko se totuus vai tehtävä? tehtävä. Tehtävä. Hyppää tommosen korkean tuoli yli.
No niin, Juhana. Mikä tuoli? Tommonen korkein tuoli. Se pitää olla semmonen, minkä voi toteuttaa. No yritän, kyllä se voi yritää. En mä pysty näin Mä en oo vastuus tästä. I'm not legally responsible. Aika lähtee. Ei, toi Ai siitä TikTok-video Samilla. Ai mahdoton mulle! Tai siitä voi tehdä Nyt pois tieltä! Me ei haluta loukkaantumisia täällä. Oota, mä laitan tämän kauan. Ei, kato kun tulee alas. Tossa, no nyt! Oota! Mäkin haluun. No niin, nyt lähtee! Vataa! Ja nyt miettikää, 10 sekkaa aikaa miettikää. Miettikää pahoja, että meillä on aina 4 jäljellä. Kuka tästä voittaa 5 tuntia? Noniin, uudestaan vaan. No. Ella lähimpänä. Nyt totuus vai tehtävä? Noniin, 10 Perseen ja pyyhkiminen. No niin, vittu lähtee. Kello! Paljon kello! Ella, sulla on 5 sekkaa aikaa. 5 sekkaa, 4, 3, 2, 1. Yes, let's go. Pähkäys. Nyt homma jatkoo. Ella, nyt pyöräytät. Noniin. Homma jatkoo. Totuus, nyt on totuus. Älä Kenen nänne imisit eniten mielellään? Täällä talossa. Hänen. Mitä? Mikä oli kysymys? Et kenen nännejä imi? Ai ihanaa, kiitos. Kova. No nyt mä tiedän seuraavan kertaa. Totuus vai tehtävä? Mitä? Totuus? Mitä mieltä on minusta? Mä en oo häneltä kysynyt sitä. Oon kysynyt sen jo saman häneltä. No mitä oot mieltä tästä matosta? Ei, ketä se tipputais tästä talosta nyt? No se on sanonut, että se ampuis mut, niin silleen mitä Ai jännyt vai? Ei, kun Mulle se kysymys. Ketä? Niin, et vastannut. Mä kysyin mitä oot mieltä tästä matosta. No se on hieno. Okei, seuraava. Pyöritä. No niin, Ella. Totuus. Kenen kanssa oot viimeksi harrastanut seksiä ja milloin? Viime viikonloppuna, mutta en muista kyllä sen nimeä. Se on oikein relevantti vastaus. No niin, sitä pyörättää. Ella pyörättää. Tyylikäs vastaus. Juhana. Miten me ollaan aina... Tehtävä. Joo. No käy, imasee säkin sieltä vitun persereijästä ne paskat ja näytä meille kaikille ne. Oma... No niin, ja aika lähtee nyt. 5 sekuntia aikaa. 6, 7, 8, 9. Huomaa, että kaikki Mä annan tämän rahan mun äidille, jos mä Eli totuus vai tehtävä, kumpi se oli? tehtävä. No voiks hän kusta johonkin kippoon ja näyttää sen kusen meille? No mut ei 15 minuutissa vittu kenetkään tuu pisarat sisään. Anna tulla, mä en luovuta. Anna tulla, missä? Antakaa kuppi. Antakaa kuppi. Joo, tässä tehtävässä sulla on tätä 50, jos suoritat sen. Anna se kuppi. Mutta niin kauko ei näy. Anna se kuppi. Se kuppi lentää roskikseen sit saman tien. Tässä on kuppi. Sä oot ihan sekaisin. Ei saako tässä... Ei, teidän pitää äänestää mä menin tähän vaikka mä en vittu saa juoda. Come on man, some respect. Kyllä, suorittaa tehtävää. Eli
suorittaa tehtävää. Chatti, mitä mieltä te olette ollut tästä meidän totuudesta ja tehtävästä? Onhan tää ollut aika hurjaa. Ja pitkä, paljonko kello on? 23 meidän Espanjan aikaa ja siellä vielä on tunti edellä. Kyllä me jaksetaan vetää 4 parasta. Juhana, mikä fiilis? Saaks tässä niinku suljettuja ovien sisällä näyttää alastomuutta ja sitten kun todentaa, että näytti? Kun kamera ei kuvaa. Ei saa. Kaikki alastomuutta väkivalta. Niin, mutta kun se ei näy kameralle. Mä pyydän näytä tissit tuolla huoneessa niinku mulle. Niin sulle? Niin. Sulla pitää liittää sen henkilön kanssa. Kyllä se henkilöltä onnistuu, kun ei. Mut julkisesti ei, eikä kameralle. Mut ei tommoista nyt oikein voi vaatii. Niin, just näin, tätä ei voi vaatia. Siis tää kertoo terveellisesti Mimmis. Kattokaa tää pissaa. Tarvitseeko te? Tää on terve Mimmi. Ja tuo on seuraava ihmisen tehtävä. Tää, seuraava ihminen tehtävä. Pissasitko se siihen? Tässä on mun pissa. Katsokaa miten Joo, mut ei voi pyytää juomaan tota. Ei, se on too much kyllä oikeesti. Se menee kaikkien. Hei. Voi pyytää. Mitä? Ei voi pyytää juomaan. Mä voin, siis se on mun tehtävä. Hei! Ei voi pyytää juomaan vittu tota. Hei! Eikö se mene Kikin sääntöjen vastaisesti? Mutta paitsi siinä on ihan... Tää kertoo terveydessä on. Hei! Ei sitä voi pyytää juomaan. Voi pyytää, jos sä juos on auki. Mut koko määrä. Niinkö? Ei koko määrä, vaan sä juot. Sä päätät se ite. Päätä. Missä ollaan? Puolet. Missä ollaan? Let's go. Juhana, come on, 5 minuuttia sä pääsit Vellasta eroon. Puolet. Missä on Ella? Ja katsotaan mikä pissa. Siis otetaan kuva. Siis näytäks nyt terveellinen ihminen mä oon? Tää ei oo keltainen. No siis yksi kulaus, ei ku... Ei mut hei, tästä pitää nyt päättää ennen kuin jatketaan. Hei, tää pitää päättää ennen kuin me jatketaan. Puolet pissasta. Äijä 15 menne oikeesti. Joo, ei kun siis enemmänkin tästä nyt tuli se sinä tähän, niin Antoni, mitä mieltä sä oot? Oota, mennään tsekkaan VAR. Ihan sama kuin syömään paskaa. Pitää soittaa Kikin toimitusjohtajalle ja kysyä. Odottakaa! Juhana on kyseessä, eli kaikki on Hei! No ihan sama kuin pyytää syömättä suuhun ja sulke pois. Sä et voi päättää. Joo, mutta me teemme kompromissi. Kompromissi, et voi tehdä kompromissi. Mä oon 500, niin sä et voi tehdä kompromissi. Okei, mulla on vastaus. VAR. Kompromissi, puoli. Kusta ei tarvi juoda. Niin. Ei tarvi juoda. Okei, that's too much. Älä laita sinne, se kaatuu, Se kaatuu rakas sinne. Älä vaan laita. Älä laita sinne, se kaatuu sinne. Anna pissat tää. Mut siis, sun pitää nyt pyörittää. Aura menee. Uusi tehtävä. Ei, uusi tehtävä. Ei, kun sä pyörittää. Mä en edes tiedä enää, onko sun tehtäviä vaan pyörittää. Aika puhdas kusta kyllä oli, voi sanoa. Näin toi mun kusta. Kotikatsomo on paikalla. Toi kertoo, miten hyvin mä syön, miten terveellinen mä oon. Muut se on ihan semmonen urorallisen keltainen. Onko nyt totuus vai tehtävä? Totuus. Totuus hänelle. Äijä, kohta pitää voi switchaa tehtäviä edellisessä. Tekisitkö sun uuden naisen kanssa lapsia? Kyllä. Äijä, kohta pitää switchaa tehtäviä, bro. Nyt vaikeammaksi, koska Joo. tää ei lopu. Laura, mä avaan kameramies tällä kertaa. Laura! Laura, vaikeammaksi! Hei! Kaikki switchataan tehtäviä, ei totuuksia. Käsi ylös, ketkä haluaa. Vaan Tehtäviä, joo. En haluu Okei, sit se jatkuu samaan. Ei vittu. No pyöritäs mä nyt. Niiden totuuksien pitää olla sille oikeesti pahoja, ei mikään se ei olla kukaan sun pahoja. lempikaveri. Joo, mutta jos ei keksi mitään, niin on pakko kysyä joku helppoa. Ei, sit se auto. Ei se käy. Ei, sit se auto. Okei, sit sun tehtävä. Tää ei ikinä lopu. Tää pitää loppua. Pyöritä se, pyöritä. Tää pitää loppuja niin kun tee silleen. Missä se raja kulkee, mikä on liian paha kysymys? Älä sano, että joku murhataan tai mitään. Ei, mä oon vittu ainoa täällä
pakissa täällä yhtään mitään. Eli mielellään silleen, että niin kuin... Ootas. Hei, mikä istuu tasaisesti nyt sille ympyrässä? Näytti clean. Mitä? Joo. Tuu Ella tähän. Ella tulee tohon. Joo. Mä voin istua tähän. Joo. Paitsi tässä on kysytty jo niin monta kysymystä, sit aletaan mennä siihen, että toi on kysytty jo, toi on kysytty jo. Jotain pahaa. Joo, mut kun ei voi keksiä. Voi keksiä, käytä oikein. Laura, mitä sä oot mieltä? Sä päätät nyt. Elikkä mikä oli kysymys Kato, teillä? pahoja kysymyksiä. Tässä on kysytty jo niin monta kysymystä, niin nyt vedotaan koko ajan siihen, että toi on kysytty, toi on kysytty jo. Joo, me tehdään nyt sillä, että joka ikinen kysymys, mikä on kysytty, niin tehtävä, mikä on tehty, niitä ei enää voi toteuttaa. Mutta Joo. sitten menee siihen, että kysytään liian helppoja tai yksinkertaisesti. Aletaan valittaa siitä. Me sanottiin... Tehtävä. Pelkästään. Chatti. Joo, pelkästään Chatti. Mennään pelkästään tehtäviä, koska meidän pitää saada voittaa tänä iltana. Meidän jatketaan pelkästään tehtävillä. Joo. Ja 10 sekuntia aikaa miettiä tehtävä. Ja jos et saa 10 sekunnissa on päättynyt tehtävä, sä lennät ulos. Ja toteuttamiseen ei oo Ei tässä aikaa. muista enää mitä on pyydetty tekee. Ei haittaa, mä muistan. Pyöritään. Mä muistan. Ja sitten voi... Just näin, just näin. Muistatko sä keneltä se on pyydetty? Mitä on jo tehty, niin ei samoja tehtäviä. Eli joku ihan muu. 10 sekkaa aikaa. No niin, totuus vai tehtävä? Ei tehtävä, aika lähti. No, nuole mun kenkää tosta. Ja Leino suorittaa. Hyvä. Let's go! Ja Jaanika pyöräyttää ja homma jatkuu. Eli 10 sekkaa. 2, 3. Tverkkaa 20 sekuntia heavy rock biisiin. Okei. Joo. Vaikka Juhannalle. Heavy rock biisi. Heavy rocki. Joo. Lasisirpaleita, että kannattaa vähän varoa. Heavy rock biisi. Okei, mikä biisi me laitetaan? Laita jotain. Guns N' Roses. Mut mä voin vedota, että mulle on tverkattu jo. Laita Mulle on tverkattu jo. Mä en oo tehnyt sitä. Mutta mulle on tverkattu jo. Tää on sama haaste. Mulle on tverkattu jo. Ei oo hän tverkannut. Joo, mutta hän on. Eri ihminen. Ei se sulta oo pois. Tää on tehty jo. Joo, mutta me puhuttiin, se on kyllä totta, me puhuttiin, että ei Niin. Okei, no niin, mulla on uusi tehtävä. Sitten ota sun pikkarit jalasta. Tai onks sulla pikkari? Ei oo pikkareita, that's fucking fine. Ota... Okei, ota Juhana antaa sulle sen bokserit, mitkä sillä on jalassa, ja sä pidät niitä päässä niinku 10 sekuntia. Mulla ei oo boksereita. Housuja sitten. No sun housut otat pois ja Joo, hän mutta ei saa olla alasta, mutta ei mulla oo alla mitään. No käy hakee sun yhdet bokserit ja hän pitää niitä päässä 10 sekuntia. Ei pitää olla käytetty. Mä en käytä boksereita. Tää on kyllä ihan perus. Tää on kyllä ihan perus. Mitä sä teet? Tossa on yhdet uimahousut, se varmaan... Ei, tuolla on bokserit. Sä going swim? Okei, no niin, Johanna. Ja Keli. Keli, sulla on 10 sekkaa aikaa. Aika. Oh my god, se on vittu paskarannu. Ole sekunti! Eikö nyt? 3, 4. Siellä on vittu paskarannu niissä boksereita, mitään vittua. 8, 9 ja 10 hyvä Keli, se oli siinä. Hei Kelly. Ei ollut edes paha. Niin se oli vittu paskarannu. Hyvä Keli. Ja mutta siellä ei ole. Mä koitin kääntää ne väärinpäin. Mut oh my god. Siis
Iu! Mä käänsin ne väärinpäin, mut siis... Tuo haju on siis... Oh, the most disgusting. Mä en luovuta tätä peliä. Vestan pöntöstä juotu puit ja vedet. The most disgusting person voittaa rehellisesti. Siis joo. Let's go. Olisiko se Juhana? Let's go. Let's go tehtävä. 10 sekuntia. Tehtävä. 10 sekuntia muista. Veräs pakatti tohon. Mihin? Ais pakatti, mitkä? No en mä tiedä, ei pakatti, mut ei tätä. Ei menetä. Oli hyvä. Se riittää. Voittakaa kysyä niin vaikeita tehtäviä tai keksikää Ella, sun vuoro. että jokainen raja kulkee. Ei oo rajoja. No varmaan pitää miettiä. Heli. Mitäkään nyt? Nuolet tosta noin. 7, 8. Hyvä keli. Let's go. Sitten keli pyöräyttää. Tää on mennyt nyt niin yli, että tiedät se mami, I'm sorry. No niin, nyt kato mulle. Tehtävä. Nuole. Ai tuolta. Joo. Äijä, miksi olet hymyilet? No kato, nauttii. Minäkö pyörätän nyt? Äijä valitit verkistä, sit ottaa tonta. No. Mä jänely. Laita sormi sun pilluun ja mä haistan sitä. Ei. Onks toi paha? Jänely. Ei. Ei toi niin paha. Jänely. Ei oo paha. Tää on helppo. Ois hyvä tuo. Ei haista miltään. Ei vaan, eikö se oo, että hän haistaa sitä? Ei, kun hän sanoi, että haista sitä. Mä luulin, Ihan neutraali haju. Mä luulin, että hän haluaa haistaa sitä. Oi se mun girl. Ihan on neutraali haju. Ei mulla oo tulehduksia. I'm clean. Clean girl. No niin, Nuole 5 sekuntia Juhanan paljasta varpaita. No niin, mut tästä nyt on. Ei, tässä ei oo aikaa. No niin, nyt nopeesti! Oli puhdas jalka. Bokserit ei niinkään, mut jalka oli puhdas. The boxeri oli oikein. It was too much. Onneksi mä en oo mukana tässä. Mä olisin kyllä... No. Boxeri oli ilman paha. Te ootte niinku tän talon most... Tietsä? Te ootte talon kilpailuhenkisemmät. Hän oli sanomassa sen most disgusting. Joo, laita. Mut sä korjasit. Kenen vuoro pyörittää, mutta bokserit oli kyllä. Ei se on mun vuoro, anteeksi, mä unohin. Juhani. Moi niin jossain hurmiossa. Mut joo siis ihan korjaukseen, niin tää on siis 500 euroa skala. No niin, Juhana, 1000 euroa. nuole tosta mun nilkkaan. Niin? Lähti. Kauan. Joo, riittää. Kiitos. Ella. Noniin. Tehtävä sulle. No, nuole hänen tissejä. No vittu mielelläni, kiitos. I love this. Ella, tästä saadaan jatkoa Ei oo vähän esileikkiä. No, mut hei, nää menee kaikki nyt tämmöiset seksuaaliseksi. Ketkä on mennyt niin pitkälle, ei voi luovuttaa. Let's go, Ella, mitä sun pitää vuoro. loppuun? Tää riippuu teistä. Okei, no niin, sit sun vuoro. Kelly. Okei. Nuole. Ei. Kun sä keksit tällä. Pussa Jaanikaan. Jannikaan. Pussa, ei vaan sukulle. Mielellään. Se on vaikea. Jos te uskon, joku toinen pystyy tehdä sitten ehkä semmosia kysymyksiä. Paitsi suunnitelma. Laura!
Joo, mut hei, Laura sanoi, että hän on se, joka muistaa mitä on tehty. No niin, pyöritys. Laura on enää samoja. Niin ei samalle ihmiselle samoja. Ei loppu ikinä. No niin, pyöritä. Okei. Vai jaetaanko 400 ja 500? No niin, Johanna, let's go. Lähti. Tehtävä mulle. Voitais kyllä jakaa 400 ja 500. Voidaan jakaa 500 400. Okei. No niin, se on päätetty. Me jaetaan 500 400. Jos enkin haluu. Ei, se riippuu Me chatista. jaetaan 500. Jos ei halua. Mutta se on 500, mutta siinä on yksi saa Sopii. Okei. Yksi saa 200, muut saa 100 sen. Okei. Kivisakset paperi. Se joka voittaa saa 200, muut saa 100 sen. Miten te otatte ton järkevästi? No kivisakset paperi. Ai samaan aikaan? Joo. Ei vaan silleen, te ketkä tippuu, niin sit Niin tippuu. Niin sit, ketkä on viimeisenä siinä ja sitten ne saa 200. Joo, sopikaa itse. Ei, otetaan silleen, että 100 ja yksi saa 200, koska se on niin reilu. Se joka voittaa. Se joka voittaa saa 200. Joo, Saa joo, 100 siis se on nimenomaan se. Ja kolmannella näyttää sit. Joo. No niin. 1, 2, 3. Pysähtykää. 200. Mä sain 200. 100 kelpaa. Kannatti mua. Johanna, sä joit 100 eurosta musta. Avattu. Meidän food order oli tässä, mitä ihmettä just tapahtuu. Ihan siis, mä jäin ihan sanattomaksi, oli aikamoisia tehtäviä haastavia, eli mikä fiilis sulle jäi tosta? Tosi hyvä. Aikamoista suoriutumista kaikilta, siis pakko myöntää, että ihanaa heittäytymistä, jos ei mitään muuta, mutta siis upeata heittäytymistä kaikilta ja good job, kaikki on nyt Chatti, muistakaa äänestää mua. jotain jäiko. Kyllä, Kyllä, ja mulla peli. Ja mun raha menee äitille. Miltä tuntuu juoda kusta tai vessapöntöstä vettä 100 eurosta? Mutta totuushan on maga, että mähän vedin vessanpöntöstä puhdas vettä, että mä otin siitä vedestä. Se on ällöttävää se, että... Ei ole, kun se on puhdasta. Ei kukaan vittu kuse sinne vittu reikiin, missä ne vedet tulee. Niin, jengi ei tajuu. Keli on fiksu. Ja siis mä menin kattoo tän toimituksen ja sit Keli on silleen, et se vesi tulee täältä näin, kuppi siihen alle, se ei oo koskenut vittu mihinkään. Ei sinne mene mitään sinne alle. Miltä maistuu Juhanan varpaat? Oliko suolellisia? Oli yllättävän puhtaat. Verrattuna niihin boksereihin, ne oli yllättävän puhtaat. Ei maistu niitä yhtään millekään. Se vaimo on varmaan jalkafetis ja sen takia pitää huolta niistä. Uskot sä? Niin, tai ehkä hän äitänä on. Tai sitten ehkä hän on clean boy. Hyvää duunia. Hyvää duunia. Älä muistele pahalla. Joo, älä please tapa.